Moi taas kaikki mykkäelokuvaystävät ja tervetuloa Mykkäelokuvasivuston YouTube-kanavalle. Nyt kun Sir Alfred Hitchcockin tuotanto on 1920-luvun osalta käsitelty, ajattelin ottaa tarkasteluun seuraavan elokuvahistorian suurmiehen, eli tanskalaisen Carl Theodor Dreyerin. Ja käydä siinä samalla läpi myös vähän tanskalaisen elokuvan vaiheita noina aikoina. Kuten monet meistä tietää, tanskalainen elokuva oli 1910-luvulla ihan maailman huippua. Sillä oli vahva jalansija varsinkin Euroopassa, ja Saksassa ja Ranskassa se oli ihan ykkösenä, ja meillä Suomessakin tuotiin jatkuvasti tanskalaisia elokuvia esitettäväksi. Tanskalaisesta elokuvasta ei voi puhua mainitsematta aikansa suurohjaajia Viggo Larssenia, Holger Madsenia, August Blomia, Lau Lauritsen senioria sekä tietysti Benjamin Christensenia ja tähdistä miestähti Valdemar Psilanderia ja naisista Asta Nielsenia eli Dia Astaa, joka lähti miehensä Urban Gardin kanssa Saksaan jo 1910-luvun alussa tekemään uraansa. Melkoinen nimikaarti jo tuohon aikaan. Valitettavan moni heistä on tosin päässyt jo unohtumaan. Ja tähän porukkaan tuli vuonna 1912 entinen sanomalehtimies Carl Theodor Dreyer kirjoittamaan käsikirjoituksia. Dreyer kirjoitti alkujaan käsikirjoituksia eri yhtiöille eri Pohjoismaihin, mutta sai varsin nopeasti jalansijan tanskalaisen elokuvan suurimmasta tuotantoyhtiöstä eli Nordiskista, jolle hän alkoi kirjoittaa käsikirjoituksia säännöllisesti vuonna 1913. Ja kun maailmansota oli sitten ohi, Dreyer päätti kokeilla taitojaan myös ohjaajana. Ja näin syntyi elokuva Presidentti, eli Presidenten vuodelta 1919. Se kertoo tuomarista, joka on saanut tehtäväkseen tuomita kuolemaan nuoren naisen syytettynä lapsen murhasta. Ja varsin nopeasti tuomari huomaa, että kyseessä on hänen oma tyttärensä, jonka äidin tuomari on hyvin varhaisessa vaiheessa hylännyt. Ja tässä vaiheessa tuomarille tulee ongelma, kuinka saada nainen pelastettua. Tuonne on siis varsin melodramaattinen, mutta ei se mitään, kun homma toimii. Dreyer osaa ohjata kohtauksia kiihkoitta, hän osaa sijoittaa ihmiset juuri oikeisiin paikkoihin, ja lopputulos on varsin pätevä. Mukana on varsinaista draamaa sekä myös melkoista romantiikkaa etenkin tuomarin ja hänen naisystävänsä suhteen alkuvaiheessa. Jos elokuvasta nyt jotain moittimista etsii, niin se on ehkä tietynlainen jäykkyys ja tietynlainen jähmeys ja tosikkomaisuus. Dreyeriä syytettiin näistä asioista myöhemminkin, mutta hän onnistui silloin pääsääntöisesti kääntämään tämmöiset moitteet voitokseen, mutta Presidentissä on vielä tietynlaista kerronnollista raskautta. Eli elokuvana tämä ei mene ihan Sergei Eisensteinin Lakon tai Erich von Stroheimin Blind Husbandsin veroiseksi esikoiselokuvaksi, mutta kokonaisuutena kriitikkona annan tälle kuitenkin 3,5 tähteä 5. Eli ihan tutustumisen arvoinen teos kaikin puolin. Dreyeristä kirjoittaneen Jean Semolun mielestä elokuvan epäonnistuminen voi johtua siitä, että Dreyer ei vielä rakastanut tarpeeksi roolihahmoja, vaan ennemminkin pyrki esittämään heidät kulloiseenkin tilanteeseen sopivalla tavalla. Jos olet kiinnostunut Dreyeristä ja mykkäelokuvista muutenkin, käy vierailemassa www.mykkäelokuvat.com. Siellä on enemmän asiaa mykkäelokuvista ja kaikkeen niihin liittyvästä. Kiitos mielenkiinnosta.